Hello, pussycat. Who's the fat guy? Etkö sä tiedä, kuka mä oon? En tiedä. Mikä sun nimi on? Unohdetaan ne nimet ja... Onko? 400 eurolla. 400 eurolla me varmaan saadaan selvitettyä tää tilanne. Mä laitan ne tähän maahan ihan rauhassa ja sitten me poistutaan tästä paikalta. Moi, mä olen Ravianne Haminasta. Ei vittu saatana tätä helvetin paskaa. No. No kun ei voi vittu suoraan rimaa myydä. Aivan. No hyvällä säkällä on joka kolmas rima saatana suora. Kato nyt itse tätä paskaa. Voi vittu. No vittu niin. Mut muuten on mennyt hyvin vai? Häh? Että muuten nyt menee hyvin. Sulla on kosteusvaurio. Kivitalo. Saunassa. Onko ollut makuuhuone lämmin, kun oot saunonut? Miten niin? No en vittu tiedä, mikä insinööri tän on tehnyt, mutta täältä puuttuu yöstöseinästä eristys kokonaan. Vesieristys. Ei minkäänlaista kosteussulkua. Se tartuntaraimerit kaikon jätetty. Päivää. Just joo. No mä en tiennyt, että siinä on se pelkkä kipsilevy takana, niin se pora holahti siitä suoraan läpi. Siellä on keittiö toisella puolella. Se on ihan helppo korjata. Minä olen ammattilainen. Älä sinä sitä stressaa. Miten sitä hanan tarinaa? No kun mä käänsin tota tasoa, niin se osui siihen. Se pitää ottaa kokonaan irti. Mitä nyt korjaat sen? Kyllä, kyllä. Minä olen ammattilainen. Tähän on saatu aivan vino. No ei se nyt kauheasti ole. No siinä on yli sentin rako. No sen saa silikoonilla piiloon. Palkita, Jumala! Tahtoo kerran sinua! Kiitollisena siemenen! Otan kyllä sulta! Pukista puheen ollen! Hän on nimenomaan kieltänyt tavallisilta lapsilta pääsyn joulumaahan. Eikö oo hieno? Hyvää syntymäpäivää, Jari! Noin. Kato, täällä voi ajella vaikka näin. Näin. Ei mitään oo miljoonaa, kun katsella limmasen. Kesäaikaan taivas tuokuu valoa. Moi, mä olen Ravian.